tullut viemään kakkonen 1600 ja sitten nuo F-läiset, eli F-ryhmän, varmasti Suomen suurimman luokan F-läisten enintään 1600 jäävät tässä luokassa, kun sieltä tulee 5-8 lähtöpaikalle Janne Talvitie, Laihian urheiluautoilijat, Mika Tuomi, Riihimäen urheiluautoilijat, Toyota Starlet on tuo heidän ajokkinsa. Janne on automekaanikko, Mika on taksirenki, niin kuin hän kertoo itse tuossa rakennus. Patoranta Oy, Raivausliike Nikko Oy, Taksi Lea Aspiala, Joutaks, Maakunnan Auto Oy ja reitti läpi ja podiumille. Näin on pojilla siinä tavoite, toivottavasti tavoite sitten mukavasti täyttyy. Eli näin koko ajan tästä lähtöpaikalta porukkaa lähtee, kuinka sitten maaliin tullaan, kuinka paljon sieltä tulee porukkaa maaliin. Käykää katsoa tänä päivänä, kuinka tuolla Keski-Suomen sodarännissä se tullaan näkemään. Nohjassahan nuo sodarannit on, mutta joka tapauksessa kyllä siellä varmasti näitä